Suurelle yleisölle Hugo Simberg esitteli Kuolemanpuutarhan tuodessaan sen muutaman muun teoksensa kerran Ateneumissa vuosittain järjestettävän Suomen taiteilijoiden syysnäyttelyyn. Suomalaisen kuvataiteen tärkeimpään vuosittaiseen katselmukseen lokakuussa 1897. Hufvudstadsbladet arvioi tuolloin Simbergin olevan originaalitaiteilija, mutta jollei hän luovu kömpelöistä vitseistään, ei häntä voida ottaa tosissaan. Päivälehti taas kirjoitti positiivisemman arvion Simbergin niin kutsutusta koko joukosta symbolistisia pikkukuvia. Teokset olivat epäilevistä arvioista huolimatta yleisön mieleen, ja Hugon iloksi J.L. Runebergin poika Lorenzo Runeberg osti Kuolemanpuutarhan. Vuosien jälkeen se päätyi viimein Kansallisgallerian omistukseen.